Jokereiden netti-TV:n maalikosteottelusta Jokerit IFK. Ajassa 6.28 Clark Wilm pääsee tykittämään lyöntilaukauksella kiekon ohi Jan Lundelin. Loistavan esityön maaliin tekee Toni Virta ja yhtä hienon siirron tässä Robert Snabel, mies joka siirtyy IFK:sta Jokereihin. Ajassa 45 tasan Tomek Valtonen pääsee vastakkain Jan Lundelin kanssa eikä erehdy. Mies survoo siinä kiekon vähkisin Lundelin patjanalta maaliin ja hienon esityön tähän maaliin tekee Jyrki Louhi, joka pelasi pirteästi läpi koko ottelun. Kolmannen erän loppuun. IFK pelaa ylivoimaa ja puolustaja Corey Murphy pääsee päädystä pompanneeseen kiekkoon ensimmäisenä ja ei erehdy luistamalla kiekko haltuun ja kiekko vastustamattomasti ohi Juuso Riksmanin. Peli on 2-1, mutta IFK ei enää lähemmäksi pääsekään ja Jokerit korjaa paikallispelistä pistepotin loistavalla esityksellä. Stadin herru se Hartwall Arenalle.